niin nyt tultiin käymään täällä Vantaankoskella katsoa vähän paikkoja. Teemu luonnollisesti mukana. Tuossa on tää suvantoalue. Tuolla on ravintolaa ja kävellään kohta tuolta kautta. Niin ihan hyvän näköistä kalapaikkaa. Tullaan tähän todennäköisesti huomme heittelemään. On tää kyllä hienon näköinen paikka. Ja mennään eteenpäin. Tuo on pieni. Onko? Aa. Noi on muuten syötävisiä, niin en muista kyllä mitä on. Tässä olisi hyvä kans heitellä. Tämähän oli tää... Mikä tää suvannon jälkeinen osuus nyt oli? Tässä... Ui! Ollaan pojan kanssa nyt kävelemässä täällä ja katsellaan vähän maisemia ja katsotaan semmosia hotspotteja kalastukseen samalla. Ja muutama hyvän näköinen paikka tossa on ollut, mihin voisi tulla heittää. Ja käydään myöhemmin tossa kysymässä vähän noita kalastuslupia ja käteviä pitkospuita laitettu tänne. Pääsee hyvin liikkeelle paikasta toiseen. Tuot vähän matkan päästä pitäisi päästä tuonne toiselle puolellekin. Tehdään tämmönen lenkki ja sit kysytään tuonne. No niin, mennään katsoa. Tuolla on perhokalastajia toisella puolella. Tuolla. Kato, kun nopeasti. Tässäkin olisi ihan hyvä paikka. Tää vesi liikkuu vaan kuin nopeasti. Täytyy tänään pistää valmiiksi noita jikejä. Ja sitten mulla on noita vaappuja on muutamia, niin täytyy katsoa valmiiksi niitä. Ja ylitetään Vantaan joki. Tuolla päin on se koski ja Vantaan koski alue. Ja kyllä se kalastus tässäkin pitäisi olla ihan. Muista mihin asti se oli sallittu. Se vaihmaa ihan tonne. Tuossa aikaisemmin katsottiin toi, niin siinä oli toi ravintola Kuninkaan lohet ja Kuninkaan kartano. Sittenhän se on tuolla, kun jatketaan tonne Ylävirtaan, niin siellä on se vanha viilatehdas. Tässähän on sitten tuossa suoraan edessä niin hyvä parkkipaikka. Saa autot hyvin tuohon ja katsellaan kohta Ylävirralla. Täältähän ne on mennyt ne muutamia videoita, kun on kattonut. Niin tästä jostain on mennyt yli. Täällä sitä voi nähdä lohta. Kyllä on upea paikka. Harmi, kun ei oo virveliä mukana. Niin kyllä täällä kelpais. Tuollahan toi. Onks toi osa sitä viilatehdasta? Tuolla toisella puolella. Hieno, kun olisi drone vielä, niin pystyisi kuvaamaan ilmasta tätä. No niin. Nyt ollaan tässä. Onko tää nyt sitten kehä kolmonen, kun menee tässä yläpuolella? Tuossa noin. Niin. Tästähän sen kalastuksen voisi periaatteessa aloittaa.
täällä on. En tiedä mitä on nyt. Siellä on muutamia kalastajia. Kyllä, sitä täytyy itsekin tulla tähän. Kiertetään tää kokonaan ympäri. Kävelysilalta yli. Täällä täytyy alkaa kyllä käydä. Ensi kesänä sit ostetaan. Voimaa sit koko ton kalastuskauden keskelle. Kalastuslupa tähän. Tätä kattomassa. Käydään kuorkaa. Tuo on niinku jännän näköinen paikka. Tai joku vanha kaapit. Tuva. En kyllä viitti kiivetä ton ylös. Tuosta menee kyllä pohjataan. Niitä on varmaan onkin vähän hometta. Joo. Mimmosta kohan tuolla? Vanha puhelin on varmaan joskus tossa. Vanha viilatehdas, mutta tässä on tää toinen, niin tossa oltiin äsken sisällä. Niin. Käydään kurkkaa vielä, mitä täällä. Siistin näköinen. Ei oo ainakaan. En viitti tonne enää mennä. Sulla on varmaan. Käydään kuunnekkaamassa. Jaa, ei tää päässykään tonne. Kauheesti vitti osumaan. Tuo varmaan pääsis. Täällä on varmaan jengi ollut. No tuolla on piäskejä. Tästä ei paljon
pidemmälle pääse. Käydään katsoa täällä. Tuoltahan me äsken kuvattiin. Tuolta kuvattiin äsken. Tuolta yllähän onko näkyy toi luukku. Ah, täällä on joku vanha pyörä. Täällä on joku tämmönen vanha pyörä, missä toi varmaan sit jollain niinku vesivoimalla toiminut. Vesivoimalla toiminut, joo. Tuottanut varmaan sit sähköä. Jännää. Kohta ollaan melkein koko mesta tutkittu. Toinen on varmaan mikä ihmeellinen on tuot sisään. Tässä on mennyt varmaan sit joku kulku heitti tonne noin joskus. Kyllä on aivan mahtavat maisemat. Käydäs tossa. Pääseks tästä yli? Pääsee. Tuli tänne. Aivan mahtavaa. Ihan siisti. Tossakin voisi olla hyvä kalapaikka, kun heittelee tonne. Tännehän me tullaan. Tullaan tänne melkein heti kokeilla. Täällä ei ole varmaan lössiäkään niin paljon. Kyllä, tänne me tullaan. Siellä pari tyyppi, joka kalastelee tuolla. Ja tänään ei viitti mennä tosta. Mitä vittu ne on uskaltanut mennäkään tuonne? Pystyks tosta kävelemään ihan oikein? Luulee, et mennäänkö tuon kautta tällä kertaa. Täällä on koukku kiinni. Pohjat. Jengiä. Tosta ei kannata paljon tu... No jaa. Siellä oti. Ootiks mä aikaisemmin tuo? Ei. Tommonen paikka. Siellä on vanha viilatehdas. Tässäkin voisi kokeilla tässä suvannolla. Nyt täytyy melkein koko päivä olla tässä, kun ostaa sen luvan.
Tästä voisi kuhaa ja haukeakin nousta. On kierros kierretty nyt, Teemu. Älä temppuile. Kauhee apina. Noni. Joko sä pääsit? Mennään eteenpäin. Noni. Mä muistan, kun mä näen tuon penkin. Niin. Nyt on vaan kierros mennyt. Mennään tonne. Noni. Nyt on kierros tehty. Nyt ollaan lähtöasemissa ja silleen lopetellaan kuvaamista pikkuhiljaa ja muistakaa tilata kanava ja sit varmaan tullaan tähän, jos ei tänä viikonloppuna, niin ensi viikonloppuna tullaan palataan tähän. Nyt tää on käyty läpi kokonaan, niin tietää noin suunnilleen mistä aloittaa ja mut ei mitään, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.